Yksityisellä alalla työskennelleen henkilön eläkepäätös. Huomioon otettavia asioita. Työntekijän vuosiansiot, palkattomat ajanjaksot, eläkkeen lykkääminen, elinaikakerroin. Miten löytäisin kaiken tarvitsemani? Tosiaan, aamukahvi taisi unohtua. No johan nyt. Mennäänpäs asiaan. Kauhean paljon kaikenlaista. Miten ihmeessä tiedän, mikä kaikki koskettaa juuri minua? Olisit voinut vähän varoittaa ennakkoon. Näytän ihan... Hei, tämähän on hyvä. Haluaisin kyllä tietää tarkemmin muutamasta yksityiskohdasta. Wow. Kiitti muistutuksesta. Luulen, että tämä on juuri minun makuuni.